Simo, meillä on Suomessa puhuttu aika paljon siitä, että meillä tulee paljon hoitajia, esimerkiksi ihan hoiva-avustajan tehtäviin tulee sairaanhoitajia. Ja nyt niin kuin, miksi näin? Miksi ei sairaanhoitajat tule sairaanhoitajan tehtäviin? No, kyllä se pitkälti liittyy siihen rahoituskuvioon. Ja käytännössä meillä on tosi, sanoisin, että tosi sujuva prosessi sairaanhoitajasta lähihoitajaksi. Ja miksi se on lähihoitajaksi, niin johtuu siitä, että oppilaitos saa, niin kuin ammattioppilaitos saa rahoituksen valtionosuusrahoituksesta liittyen näihin, tähän pätevöitymiseen. Jos me kysytään lähtömaassa sairaanhoitajalta, että haluatko lähihoitajan tehtäviin Suomessa vai sairaanhoitajan tehtäviin, niin kyllä lähes poikkeuksetta kaikki haluaisivat omaa tutkintoa vastaaviin tehtäviin. Se prosessi ei Suomessa toimi. Ensinnäkin niin kuin sellainen asia, että me ei voida ohjata ryhmiä ammattikorkeakoulun pätevöitymään. Ammattikorkeakoulun pätevöityminen maksaa tuhansia euroa, lähemmäs 10 000 euroa per hoitaja, ja tälle ei ole maksajaa. Eli hoitaja lähtökohtaisesti joutuu maksamaan tämän pätevöitymisen itse, mikäli loppuasiakas ei maksa tätä. Eli käytännössä siis ulkomailta kolmannesta maasta Suomeen tuleva sairaanhoitaja ei voi työskennellä sairaanhoitajana Suomessa, vaan hänen pitää pätevöityä siihen tehtäväänsä. Ymmärsinkö mä oikein, että jos hän pätevöityy lähihoitajaksi, niin sen voi tehdä oppisopimuksella, jolloin sitten hän voi työskennellä siinä samalla. Mutta entä sitten, jos hän haluaisi pätevöityä suoraan sairaanhoitajaksi siellä ammattikorkeakoulussa, niin voiko silloin samaan aikaan työskennellä? Joo, me ei voida luvata sairaanhoitajalle, että pääset sairaanhoitajan tehtäviin, koska se perustuu yksilölliseen niin kuin hakemukseen, ja Valvira arvioi aikaisemman työkokemuksen ja aikaisemman tutkinnon, ja sen jälkeen niin kuin antaa luvan pätevöityä. Me ei voida ohjata suoraan hoitajaa työnantajalle, että tämä pätevöityy, tämän sairaanhoitaja pätevöityy tässä työn ohessa sairaanhoitajaksi, koska ei ole sellaista mallia olemassa kuin oppisopimusmalli ammattioppilaitospuolella. Eli käytännössä tällä hetkellä tämä on meille tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen haaste. Tämä on iso haaste, meille kyllä. Tulevat sairaanhoitajat käytännössä voivat tulla korkeintaan lähihoitajan tehtäviin. Juuri näin. Kiitos. Ei ole sellaista putkia olemassa, johon me voisimme ohjata hoitajaryhmiä, vaan yksittäinen hoitaja voi omatoimisesti hakeutua ja saattaa päästä jopa hankerahoituksen niin kuin piiriin, mutta se ei prosessina toimi. Eikä ole myöskään olemassa valmista sapluunaa, jossa nopeasti se pätevöityminen, niin kuin puuttuva osaaminen niin kuin korjattaisiin siellä AMK-puolella. Se on se, mikä pitäisi saada se sote-silta toimintaan taas. Sehän oli hankerahoitteinen ja se loppui ja se toimi hyvin. Silu taas on tehnyt tutkinnon, eli se kestää sitten kauemmin tietysti. Kyllä, joo. Vaikka siinä on pohjalla myöskin ahotointi, eli tarkistetaan se, että mitä puuttuu. Mutta niin se on erittäin häilyvä, ja sä et koskaan voi kertoa sille sairaanhoitajalle, että näin sä tuut pätevöitymään. Ja se maksaa tai on maksamatta tämän verran. Ja kuka sen maksaa? Eli meillä on siis systeeminen ongelma. Meillä on systeeminen ongelma.